Tervehdys! Tänään tutustutaan tämän kasvihuoneen eli uuden maailman tropiikin, ehkä huomiota herättävimpään puulajiin, eli kuitukapokkipuuhun, Ceiba pentandra latinankieliseltä nimeltä. Tämä tunnetaan myöskin Amazonin kapokkipuuna ja tämä kasvaa tuo Amerikan trooppisilla alueilla. Toki sitä viljellään myöskin muilla trooppisilla alueilla, kuten Intiassa ja Indonesiassa. Ja tämä puu herättää varmaankin huomioon erityisesti tästä rungosta törröttävien kartiomaisten ja terävien okien ansiosta. Ja näillä okilla tämä puu todennäköisesti pyrkii estämään suurikokoisten nisäkäsherbivorien kiipeämisen tonne latvustoon. Jostain kumman syystä niin nämä terävät okat, niin ne suorastaan houkuttelee tämmöisiä isokokoisia kasvisia nisäkkäitä niin koskettelemaan näitä kartioita. Mutta onneksi nämä ei ole myrkyllisiä. Ja ei ole millään tavalla istänyt ihmistä kiipeämästä tuon latvustoon tutkimaan sieltä löytyviä hedelmiä ja lehtiä. Ja siellä odottaakin pari mielenkiintoista tarinaa, että käydään kurkkaamassa. Luonnossa yksi tämmöinen puu tuottaa latvustoon satoja kotahedelmiä ja niissä saadaan runsaa siemenöljyä. Ja viljelysolosuhteissa tämmöinen kapokkipuu niin saattaa tuottaa jopa 1300 kiloa hehtaaria kohti öljyä vuositasolla. Ja täällä öljyllä on aika paljon käyttömahdollisuuksia ja sitä on jopa testattu biodieselin valmistuksessa ja saatu aikaankin hyvälaatuista biodieseliä. Ja periaatteessa tämä voisi tarjota aika mielenkiintoisen vaihtoehdon paljon kiistellyt palmuöljyn käytöllä biodieselin valmistuksessa. Samalla kun nämä siemenet kerätään talteen se öljyn vuoksi, niin syntyy sivutuotteen, aikaisemmin jopa päätuotteen valtava määrä niiden siemenien ympärillä kasvava kuitumaista siemenhahtuva. Ja tästä kuitumaisesta siemenhahtuvasta niin tämä kuitukapokkipuu ilmeisesti just saa nimensä. Vähän samanlaista hahtuvaa, mitä osmankäämin kukinnoista saadaan näkyviin, kun murretaan se kukinto rikki. Ja tätä hahtuvaa niin perinteisesti on käytetty muun muassa tyynyjä, patjoja, huonekaluja, jopa pelastusliiviä täytteen. Mielenkiintoisella tavalla näiden kuitumaisten hahtuvien ontto tai ontelomainen rakenne niin pystyy sitomaan yllättävän paljon öljymaisia aineita, mutta kuitenkaan se ei samalla ime itseensä juurikaan vettä. Ja tästä on lähdetty miettimään uusia käyttökohteita tällä hahtuvalla, mitä kuitenkin syntyy valtaviin määriin. Ja on huomattu, että sitä voitaisiin käyttää imeytysaineena jopa öljyvahinkojen torjunnassa. Ja siinä se on ollutkin tehokkaampi, mitä yleisesti käytetty polypropyleeni, ja totta kai paljon ympäristöystävällisempi. Eli aika jännä fossiilisten polttoaineiden käyttöä taklava yhdistelmä, että ensin siemenet biodieselivalmistukseen ja sen jälkeen siemenhahtuvat öljyn torjunta. Tämän lajin kemiamittareissa lehtien alkaloidipitoisuus nostaa nämä lääkinnällisten yhdisteiden tasot poikkeuksellisen korkealle. Samalla myöskin viimeistelee tuon latvuston puolustuskyvyn herbivoreja vastaan, jos sinne kuitenkin joku pystyisi kapuamaan. Tannineja sieltä ei löydy kuin imeäksi niin sanottuja mäntymäisiä tannineita, antioksidantteja jonkun verran enemmän ja sitten vielä kemiallinen monimuotoisuus vielä paremmalla tasolla. Ja vaikka tuolla lehdissä olikin aika paljon alkaloideja, niin ne ei juurikaan heilauta tämän lajin kemiallisen evoluutiomittaristoon. Mutta onneksi sieltä löytyy polymeerisiä mäntymaisia tannineita, niin niiden avulla saadaan ihan ok pisteet 2/5 kuitukapokkipuu kemiallisella evoluutiolla. Ja hei, kannattaa pitää silmät ja mielikuvitus avoin, kun liikkuu kasvitellisella puutarhalla. Varsinkin näillä trooppisilla lajeilla, niin niillä on aika monta tarinaa kerrottavan. Moikka, nähdään!